Moi! Jos katsotte mun ympärille, niin arvatkaa, mikä päivä tänään on. Tai siis, mikä kuukausi täällä Suomessa on tänään. Onko lokakuu? Tai onko se marraskuu? Joulukuu? Tammikuu? Helmikuu? Ei, ehkä maaliskuu. No, oikea vastaus on, että tänään on huhtikuun 23. päivä. Eli ihan huhtikuun loppupuolella ollaan ja näin paljon lunta vieläkin täällä Suomessa. Tänään ihan koko päivä on satanut täällä lunta. Ja niin kuin ihan aamusta asti. Ja nyt, siis ehkä mun pään verran lunta tuli päivän aikana. Nyt kello on ehkä 7:30 illalla. No se ehkä sit antaa vinkin, että ei ole talvi, koska aurinko laskee tänään 9:00. Niin se on jo aika myöhään. Mut joo, nyt tää lumi... No, lunta sataa vieläkin. Mut se on ehkä +2 tai 3, niin se tässä vähän sulaakin mun päälle. Mut se on paras aika tehdä lumipalloja. Lumipallo. So snowball, lumipallo. Lumipalloja pystyy tekemään, jos on plussan puolella. Eli nyt. Mut joo, mä tulin tänne metsään kävelylle, koska mä oon viikon päästä Korassa. Niin siellä on ehkä +20 celsiusta nyt. Niin siellä on ihan kesämeininkiä. Täällä on ihan vastakohta talvimeininkiä. Tuntuu ihan joululta. Niin se on vähän hauskaa, kun jos mä otan tän varovasti mun kameran, niin voitte nähdä näissä puissa on pieniä lehtiä, jotka on yrittänyt. No, oo, kevät on tullut. No, eipä oo, nyt sataa lunta niitten päälle. Ja sitten tässä maassakin oli pieniä lehtiä. Voi ei. No, tämmöstä se Suomessa on. Takatalvi iskee. Hei, mä muuten tein Instagramiin tosi hauskan Reelsin takatalvesta, et sen mä laitan tähän nyt. In Finland, we have this word called takatalvi. Taka meaning back or after, and talvi meaning winter. This basically means the season in Finland that comes after a period of thinking spring has finally arrived for good. But you were of course wrong, and takatalvi sneaks up on you, and there is more snow, cold weather, and winter has come back for a while. Joo, että takatalvi on iskenyt nyt Suomeen taas. Mut joo, kerrotaan vähän lumisanastoa. Eli jos tulee lunta taivaasta, sitä kutsutaan sataa lunta. Sataa lunta. Hui! Täällä sataa aika paljon lunta. Lunta sataa tosi paljon. Sitten, mitä voi lumessa tehdä? Lumessa voi tehdä lumienkelin. Hui! No, toi oli vähän pulkkamäkeä. Jos pulkalla tai pepulla liukuu mäkeä alas, se on pulkkamäki. Lasketaan pulkkamäkeä. Lumienkeli on snow angel, kun makaa tälleen lumessa ja tälleen tekee käsillä. No nyt tää nyt ei oikein näy. Ja jaloilla myös tälleen. Vaihdetaan kättä. Tälleen. Sitten kun noustaa seisomaan, oi, ja katsotaan minkälainen taideteos me tehtiin. No tosta ei nyt kauhean hyvin näe, mut siinä on meidän lumienkeli, tai minun lumienkeli, jonka just tein äsken. Mitä muuta voi tehdä lumessa? Lumessa voi hiihtää, murtsikkaa. Jos hiihtää murtsikkaa, se on cross country skiing. Jos mennään laskettelemaan, we go downhill skiing. Lumesta, from snow, lumesta voi tehdä lumiukkoja. Eli mä tässä teen yhden lumiukon. Lumiukossa ensin tehdään isoin pallo, yksi pallo. Tehdään ehkä vähän isompi. Aa, mun kädet on kylmä, mun lapaset on mun kameran alla. Et
se ei kastu liikaa. Tässä on yksi pallo. Me tarvitaan näitä kolme. Kaksi palloa. Yksi, kaksi. Laitan sen ekan pallon päälle. Sitten lämmittelen käsiä vähän ennen kuin tehdään kolmas lumipallo. Eli yksi, kaksi, kolme lumipalloa. Ja siitä tulee lumiukko. Tälleen. Oi. Hui. Kylmä. Toivottavasti mun kamera ei kastu liikaa. Tässä on mun mini lumiukko. Toi eka pallo meni vähän tonne lumen alle. Yksi, kaksi, kolme. Kolme palloa, sitten tuli mun mini lumiukko. Näytän sen ihan hetken päästä, mä koristelen sen vähän. Tässä on mun valmis lumiukko. Lumiukko kaveri. Mä teen kaksi silmää. Nenän pienestä kepistä. Sen suu on lehti. Ja sit kaksi kättä. Laittakaa kommentteihin, minkä nimen annettaisiin tälle lumiukolle. Kiitos kun katsoitte tän mini huhtikuun lumivlogin. Toivottavasti opitte jotain uutta suomenkielistä sanastoa, lumesta tai jotain siihen liittyvää. Täällä on paljon lunta maassa, täällä on lunta puissa, puiden latvoissa. Tässä mun alla on lumesta tehtyjä jalanjälkiä. Mut joo, tää oli tämmönen kiva iltakävely mulle. Ehkä viimeisen kerran ennen kesää, että on näin paljon lunta. No, toivotaan ainakin. Okei, moikka!